Ei, mä en pysty. Onks tää? Ei! Mä en oo nähnyt mitään näitä teitä. Meininki! Mäkään en oo nähnyt tota vielä aikaisemmin. Moi, mä oon Oona. Moikka, mä oon Noa. Ja moi, mä oon Pietari Valentin Karttunen ja me ollaan Aito Päät. Me ollaan hei valittu kaksi meidän lempikohtausta nyt Savela uudelta kaudelta. Ja tänään me kisaillaan, että miten me arvataan toisten valitsemat kohtaukset. Kyllä. Samaan aikaan me päästään myös keskustelemaan niistä, että miksi me ollaan valittu ne ja kaikkea muuta kivaa. Päästään jubailemaan. Mennään. Katsotaan. Tunteet ja tuoksut. Apua! Oletko kuullut tästä bämästä? Miten se on noin sikki? Itse varmuus aivan jäätävä, se resonoi mikki. Me ollaan voittamattomia, mä jätän klikki. Ei. Sekä mä mikki. Tänne se pallo. Oh my god! Ai tää on sika hyvä tämmösen video. Tää on tosi hyvin B-rolli klipit. Okei, natsaa. Okei. No niin. Mitäs mieltä te olette, kenen tää vois olla? Mä tiiän. Okei. Okay. N-y-t-t-t. Nyt. Eli me molemmat valittiin tää. Näköjään. Oikeesti? Joo, molemmat. Okei. Joo. Elikkä Noalle tuli piste. Jee. Hyvä Noa. Joo, no mä valitsin tän. Mun mielestä tota oli ehkä hauskin. Tai no, kaikki on hauska tehdä, mutta tätä on tosi hauska tehdä. Koska silloin niin silleen vapaat kädet. Jotenkin silleen musiikki soi. Mä otin vaan niinku silleen vaan fiilistää se musiikita. Mulla oli aika lailla sama. Tai silleen, no koska olen koripalloilija ja silleen muutenkin musavideoit pääsee niin harvoin tekemään tai silleen. Niin sitten tossa sai vähän sellaisen niinku mun kaikki kolme intohimoa yhtä aikaa. Oli erittäin kiva. Ja siellä oli kaikki ne. Muistelin lämmöllä ja silloin oli lämmin päiväkin. Niin oli ja kaikki ne tytöt, ne koristytöt oli ja sit mä. Mutta tuo näyttö oikeesti, että mä osaan pelaa korista, koska mä en osaa oikeesti pelaa. Mä niinku harjoittelen tätä varten, mut se niinku näyttää sitä, että mä osaan. Ei, mä olin personal trainer. Kyllä, toi oli hyvin leikattu. Shout out tyttöjen korisjoukkoille. Te olitte hyvin. Yes. Jee! Apua mua jännittää. Kaikissa ihmisissä on vaan luonnollista karismaa. Miksei me pyydetty ketään sellaista? Meni käve. Sä kävelit kosimaa. Baby. Välitä. Mulla on se taustakuva. Kuulis? Mä tykkään tästä old school meiningistä, mikä tässä on. Joo, mä kuvasin sitä sisulla. Hyvä baby. Mä niin fiilaan sitä. Sun verse on ihan vitun hyvä. Kiitos. Mä koetin tietysti tehdä se jotain, että mä en jää ihan sun varjoon. Siis tää vois ihan hyvin soida jossain radios. No siis, ja tän pitäskin. Mun mielestä me lähdetään tämän meneen lakkoille. 100%. Ootko varma, että me ollaan valmiit? No joo, totta helvetissä me ollaan. Ei me voida jäädä vaan venaille, että joku tarjoaa meille jotain tilaa. Se olisi 20€. Tää on vaikee. Okay. Joo, niin on. Okay. No niin, ootteko te valmiit? Mä oon ihan selvästi, mulla on selvä vastaus. Okei, okay. Oota. Okei, okay. Joo, okei. Okay. N, Y, T. Nyt. Okei. Okay. Häh? Eli kuka? Kenen toi oli? Mä en muista, pitikö mä näyttää itteni, jos se oli mun, mutta se oli piti. Joo, sun piti näyttää itteni, jos se oli mun. Ei, mun piti laittaa sinä! Mä tiesin, mikin. Koska se improsit tossa kohtauksessa, sulla oli hyvä fiilis siitä käteen, niin mä olin ihan varma, että on sun. Ja näytti tosi hyvältä, mä oon on, tyytyväinen. Tiedät, missä sä istuit? Oliko se suora mun takana? Joo. Siinä oli hauskaa läppää ja jotenkin kiva tunnelma. Mm. Joo. Siinä on kiva tunnelma, mutta ei päässyt, siis siellä oli niin kuuma. Joo, se oli ihan hirveä sauna. Me kuvattiin sitä oikeastaan, mutta vaikka niin pitkään, me oltiin ihan soija. Mutta oli tosi hauska kohtaus. Mä tykkäsin, että siinä oli ne pojat ja siinä ykköskaudessa. Mähän en ollut siinä kohtauksessa, kun teitte niiden kanssa. Sitten oli kiva nähdä ne. Se oli tosi hyvä. Mä tykkäsin myös. Elikkä pisteet on Noa 1, Valentin 1, Oona 0. Kaikkeni yritti, mutta se ei yrittänyt. Musta vaan tuntuu, että kun sä, niin kun sä meet sinne niin ja sit se alkaa hommat rullaa ja en mä tiedä. Mut eihän tää välttämättä tarkoita mitään. Ei noistaan synny mitään julkaistavaa. Oo. Ja muutenkin. Te meette aina eellä. Aito Path for Life, niinhän me luvattiin. Ei, mä en pysty. Ei! Ah! Onks tää? Ei! Tähän vielä vakuuttaa mua. Oh my god! Miks ei? No nyt mä kyllä tiedän. Oh my god! Noniin. Mutta N. Okei. T. Nyt.
Valentin! Hei! Hyvin vedit, bro, hyvin vedit. Siis joo, mulla jäi tosta noin, koska toi oli ensimmäinen intiimikohtaus, mitä mä oon ikinä tehnyt. Mm. Oliks toi meidän eka? Joo, toi oli eka, mikä me kuvattiin. Meillähän oltiin sanottu eka, että noin niinku yksityiskuvaukset. Että siellä ei ole niinku ketään muut kuin ohjaaja, kuvaaja ja intiimikoordinaattori. Niin, ja sit siellä oli ihan kaikki. Ja sitten mä olin ihan paniikissa siitä. Niin... Kelasitko sä, että joku äänimies lähti? Ei siis, en mä ajatellut siitä. Tuomittaa sille kilometrin päälle. Jättää puhamme johonkin. En mä kelannut sitä näin. Mutta sit se kuitenkin, se menikin ihan hyvin. Ja se, tai silleen, niinku, mulla oli hyvä niinku fiilis käteen siitä. Ja silleen, musta tuntuu, että mä näyttelin tonne hyviä silleen. Joo, mulla jäi. Toi on silleen niinku uniikki kohtaus minulle. Ainutkertainen kokemus. Niin, samaa mieltä. Toi oli tosi tosi kiva. Ja toi oli niinku silleen vika mun mielestä kohtaus sieltä päivältä ja sillä oli tosi hyvä meininki. Ja... Joo, toi on vaan vaikea katsoa. Mut siis joo, tosi jees. Hyvä te. Hei, hyvä te. Oota, ennen kuin meet, mitkä vastasittekö te molemmat? Joo. Molemmat joo. No, varmaan mun reaktio, kun mä tulen ei! Se oli easy. Jee, mä sain pisteen! Mä kelasin, että taisi olla... Tää oli mun laitava piste. Toi näytti hyvältä! Joo. Ja siis kun mä menin jälkiäänittämään, niin mä pyysin, että saaks mä nähdä tän. Ja niin. Mä tykkäsin tästä. Jotenkin tosi hyvin niinku leikattu ja tehty toi silleen niinku... Tosi ainonäköiseksi silleen. Kyllä kun me kuuluttais tonne, tiedä. Ei kun legit, ja koska musta toi kuvattiin niinku silleen, että mehän oli niinku tosi paljon silleen aikaa sekoilla. Tätäkö silleen me niinku silleen kierrettiin jotain niinku tosi pitkiä pätkiä, ja se kamera vaan oli jossain, me tiedettiin, missä kamera on. Niin mä en niinku yhtään tiedä, miltä tulee, etteikö se näyttää. Blokkien kuvaukset, vaikka ne on vikas jaksos, niin se oli eka kuvaus. Mut se oli eka kuvauspäivä. Niin. Niin. Joo, mutta siis mä valitsin sen takia ton, koska toi vibe oli jotenkin niin jees silleen, että ties vielä, että palkinto on sit illan lopuksi, kun päästään niinku blokeille. Niinpä. Mä jäin miettimään, tiedätkö, kun mun niinku rooli, tää pössy, niin kun mulla on se grillipaita, niin ei jengi niinku äly, niin me oltiin pienellä kuvaustiimillä, että me tehdään tässä niinku sarjaa. Mä kaatuin ja siellä monta kertaa samassa kohtaa. Randomille jollekin stevareille, ei osta tää paita. No mitään. Mutta se oli hauskaa. Toi oli kyllä niinku live-teatteri. Varmaan itse asiassa, vaikka oli vaikea kuvauspäivä, niin oli varmaan viime vuoden paras päivä, mitä mulla oli. Toi oli ihan siis... No toi niinku, just, siis oikein, joo. Se oli musta. Koko päivä niinku silleen, koska saa vielä eka kuvauspäivä ja sitten silleen niinku se fiilis siinä oli kuitenkin. Ja sitten se niinku loppuilta oli ihan sikakiva. Mä pääsin tapaamaan paljon uusia ihmisiä, keihin mä oon halunnut tutustua. Ja mulla oli tosi kiva koko ajan. Mä näin Cheek ekaa kertaa. Se oli myös siistiä. Ja myös se, että me nähtiin ihan sattumoisen toi Osmo tossa. Niin, totta. Se oli ihan hauska. Niin joo, totta. Joo, Osmo nautti, että me ei niinku, yhtäkkiä vaan törmättiin siihen ja sitten tuli tuohon mukaan. Ja Osmo nautti tuli ja veti homman tuhmaksi. Kyllä. Mä sanon aito, te sanotte pää! Aito. Suoraan jatkumaan. Aito! Pää! Mä sanon aito, te sanotte pää! Aito! Pää! Aito! Pää! Aito. Pää! No ei ainakaan tiputa lavat. Teidän frendi vaikuttaa kivalta. Joo, se on me ollaan työkavereita. Okei, okay, damn. Okei. Eli N-Y-T nyt. Voi vittu, mä olin eka laittaa... Miten sä arvaat siitä? Se voi sensuroida siitä. Mä olin eka laittaa sut. Fuck. Mun kaksi kohtausta on tullut jo. Se oli eka kuvauspäivä, se tuli eka kohtaus. Me kuvattiin toi ihan ekana. Ja toi oli ihan tosi niinku aikainen aamu, mun mielestä kello tuli niinku 6-5. Ja muista mua niinku silleen loki väsytti ihan sikana, mutta se oli niin innoissaan, toi oli niinku eka kuvauspäivä ja mä otin siellä ja oli tosi hauskaa. Meitsiikin väsytti silleen. Toi oli eka kohtaus. Niin. Eka kohtaus. Me oltiin herätty joskus yli 4 aamulla maskiin ja se mentiin tekee toi niinku päivän eka kohtaus ja hyvä fiilis. Ja joo. Muistelen lämmöllä. Se oli hauska. Minä en. Ei siis, ihan eri syystä. Mä oon huono aamuihminen, kun mulla oli vaikea herätä aamu. Hei, tiedättekö mikä tilanne? Kaikki voi. Kaksi. Tasapeli! Vatsaa.
No niin, hei, tässä oli meidän lempikohtaukset. Kommentoi sun lempikohtaus tonne alas. Ja oli tää suosit uusi tai valmistuttu sarja, niin molemmat kaudet näkyy Yle Areenassa. Tää katto. Nähdään siellä. Moi moi!